Minä olen Martti ja toimin verkkokaupan piippuasiantuntijana. Tässä videossa käydään läpi saunan piippuasioita alkaen siitä, että piippu toimitetaan laatikossa, painaa 25 kiloa. Se tulee meidän verkkokaupasta kotiovelle saakka. Puritaan varmiksella osia ja kun lähdetään piippua asentamaan kiukaan päälle, aloitetaan edistämättömästä putkesta. Tässä pitää muistaa se, että suojaetäisyys palavaan materiaaliin on 500 mm. Ja sitten kun asennetaan eristettyä osaa ylöspäin, tästä pitää olla alaspäin 400 mm suojaetäisyyttä. Nyt kun oletetaan, että kiuas on asennettu paikalleen, voidaan tässä vaiheessa merkata tuonne yläpohjaan reijän paikka ja sen jälkeen ruvetaan asentamaan eristämätöntä putkea. Siihen tulee mukana savupeltikappale. Asennusohjeessa on tarkemmat ohjeet sen asennuksesta, mutta se on hyvin helppo asentaa. Toinen vaihtoehto, jos haluaa lisätarvikkeita, voi ostaa tämänlaisen savupeltilaitteen. Sen jälkeen kun tämä eristämätön putki on katkaistu määrämittaan, asennetaan sen yläpuolelle 1500 pitkä eristetty jatko-osa, joka menee jo sitten periaatteessa yläpohjan läpi. Silloin kun tekee sitä aukkoa yläpohjaan, kannattaa muistaa, että se aukko pitää olla riittävän suuri, ettei kannata yrittää liian pientä aukkoa tehdä, kerta tuo lisäeriste ei mahdu siihen aukkoon. Tein valmiiksi tämän lisäeristeen, mikä tulee välipohjaan, ja asensin sille piippuelementin. Eli tässä näkee sen idean. Täällä sisällä on 200 mm korkea lisäeriste, jonka päälle tulee tämä 500 mm korkea metallilieriö. Ja tämä tila tässä pitää aina muistaa jättää tuulettuvaksi. Eli silloin jos käy puhallusvillamiehet paikalla tai oravat tekee pesiä tai kottaraiset, niin sitä täytyy käydä tutkimasta. Se ei saa koskaan täyttyä, että piipun tuuletus toimii. Nyt kun ollaan siellä yläpohjassa, eli tämä osa näkyy tuosta äsken mainitusta eristeestä. Sen jälkeen tehdään vesikattoon reikä, asennetaan jatko-osa. Minä käytän aina tuota Makitaa tässä, mutta muutkin vaihtoehtoja on. Ja piippujen jatkaminen on hyvin yksinkertaista. Osat painetaan limittäin ja sen jälkeen osat kiristetään toisiinsa. Tälläkin mukana tulee paljon kiristyspainoa. Ja tätä ei missään tapauksessa kannata laittaa hukkapiukkaa, vaan sillä itse, ainakin jos on momentti tuossa, niin se lopettaa kiristämisen. Sen jälkeen asennetaan sadehattu ja samalla lailla sadehattu kiristetään paikalle. Eli nyt on periaatteessa piippuyksikkö kasattu. Se tuo syrjään. Sen jälkeen minä yleensä asennan sisäkaton peitelevyn. Mukana tulee ruuvit. Eli tämä asennetaan verhoksen päälle ja tämä tukee piippua, joten se ei tarvitse muuta tukea. Piipun mukana toimitetaan vesikaton kuminen läpivienti. Se on alumiinipohjainen ja kuminen ja tämä on hyvin helppo muotoilla eri katemateriaalilla, kertaa tämä taipuu tiettyihin muotoihin. Itse käytän bitumia eristäessä
Ja sitten kun piippu on tästä läpi, siihen asennetaan kiristyspanta. Vielä viimeistellään, että vesi ei pääse piipun vaippaa pitkin valumaan eristeisiin tai saunaan. Jos piipun pinta ei riitä, erikseen voi tilata 500 tai 1000 milliä pitkiä jatko-osia. Muita lisävarusteita on erikseen tilattavissa. Silikoninen höyrynsulkukumi sekä aluskatteen tiivistykumi, varsinkin peltikatteen aluskatteen tiivistymiseen se on hyvä väline. Jos haluaa käyttää toista peltikaton läpivientiä, niin verkkokaupasta löytyy Wilpen läpivientisarja numero 1, joka asentaa katolle. Siihen tulee tuo kuppinen heltta ja samalla lailla se kiristetään tuolla pannalla kiinni. Tässä teille lyhyt info saunapiipun asentamisesta. Kysykää, jos tarvitsette lisää tietoa. Kiitos.